tervehdys täältä jostakin. Viikko on oltu eristyksessä, mutta niin se vain alkaa Uudellamaallakin elämä asettua uomiinsa. Tuossa takana läntisellä Viertatiellä liikenne vilkastuu siihen malliin, että ehkä ihan piankin se nimetään uudelleen jo Heikin kaduksi. Video palavereihinkin alkaa jo tottua. Se on pikkuisen kyllä päässyt yllättämään, miten paljon pyörähirsipaneelia löytyy aivan Helsingin äärimmäisen ydinkeskustan kerrostaloistakin. Hallitus muisti tällaisella mukavalla koronatietopaketilla postiluukusta myöhään illalla, mikä onkin ihan hyvä asia, koska tiedotusvälineistä ei oikein tunnu koronainfoa löytävän hakemallakaan. Lahtista hengityssuojaa mä kyllä kaipassi. Muutenkin keskustelu hengityssuojista alkaa olla vähän kuin tuntemattomasta sotilaasta. Lahtinen Lömpantava lähetti hakeen apua ja sanottava heti kärkeen, että nyt ei riitä mikään puoliksi tapettu ryhmä. Apua on kielletty pyytämästä, kun ei ole mistä antaa. Jaa, no se on sitten eri asia. Nyt ottikin ohrakyrse. Hallitus perusti koronakriisiä hoitelemaan operaatiokeskuksen, jota saa kutsua kaikilla muilla mahdollisilla lempinimillä, kunhan ei vaan vahingossakaan sano sitä nyrkiksi. Olkoon siis vaikka avokämmen. Tässä sopii siteerata entistä Kiinan johtajaa Deng Xiaopingia. Sillä ei ole mitään väliä, minkä värinen se kissa on, kunhan se pyydystää hiiriä. Kaikesta muuten huomaa, että pääministeri Sanna Marin on Tampereelta. Nimittäin Marin totesi, että jos tavoittelisimme täydellisyyttä, epäonnistuisimme aina. Jos Marin olisi Etelä-Pohjanmaalta, hän tietenkin sanoisi, että hyvää yritetään, mutta priimaa pakkaa tulemahan. Ja sitten hyviä uutisia, niitäkin on. Koronatapausten määrä maailmalla tietysti kasvaa, mutta yli 200 000 ihmistä ympäri maailman on jo toipunut koronasta. Ja täällä meilläkin on ensimmäiset ihmiset nähty jo palailemassa töihin ja jopa julkisuuteen. Hyvä niin, sen sijaan Ruotsissa on pieniä murheita, saattaa olla, että pikkupääsiäisnoitien trullikierrokset jäävät näin pääsiäisen alla väliin. Voi oi. Mutta meillä täällä Uudellamaalla iloinen 20-luku jatkuu. Uusi maa, se on iloinen. Uusi maa on paras paikka. Pysykää turvassa.